että toi äskeinen peli uusi. Taus ja 14 sekkaa Eellä Outsidesta. Mitä ihme jumalasplitti toi oli toi edellinen kivi, jos on nyt? Oho. Ei vittu. Faktori eka viholliseen 2 kuolemaa. Tää menee tosi hyvin. Sika kivaa, jos paskasta tykkää. Ei, mutta ootteko miettinyt, että on olemassa tämmönen peli kuin Froggy Retro Platformer, mikä olisi aika vitun kivaa pelata monta tuntia jos tää putkee. Ihan vitun kiva laittaa, kun sunnuntapäivä tähän peliin. Vittu! Mitä muutakaan tekisin sunnuntaina Herramme Jeesuksen Kristuksen päivänä kuin tahkoisin sammakkoa. Ja resettiin! Wuhuu! Ei vittu. Voi helvetti. Helvetti! Nyt on yksi piikkivalko vihaamaan enemmän kuin aikaisemmin. Oi, oi. Ei saatana, tuo yksi huone, mihin mä oon kuollut niinku miljoona kertaa, niin meni ekalla. Heil seitan. Teillä on kyllä yksi ruuista, jota voi syödä. Se on. Jos jättää seitania pihalle, niin se myöskin saattaa vähän jäätyä, niin sittenhän se on hei seitan. Routainen pala seitania. Appuko Vodovin kone? Taas. Ketään mitä? Tää on liian jykevä peli Vodovin koneelle. Mukava kun nämä wall jumpitkin perustuu tuohon momentumiin. Jos liian hitaasti alkaa tekemään, niin se ei pakko anna. Se ei kaatunut Vodniksella vaan 4 herätys. Mikäs sen mukavampaa? Pelata vähän sammakkopeliä ennen nukkumaan menoa. Jo vähän sammakkopeliä ja sitten melkein samoilla silmillä hereille. Se olisi ollut hauska kokemus. Loinks, bonks. Ei näin. Fuck. Tää huone aina tulee mulle yllätyksenä. Ehkä se vaihtaa järjestystä. No niin, Kese sai oman skenen Psylolle. Nyt on oikein ja kunnollista. No niin. Kiitos tuonta. Oikein ja kunnollista. Kuka olisi uskonut, että siellä striimissä tapahtuu jotain oikein? Nyt on sitä kontsaa tarjolla. Ai, Päisä pitää nyt rupea sit suolta.
Mä voin huutaa sitten Kasulle, jos tulee peissi. Niin kesälle vai meillä? Ei, kyllä mä Kasulle ajattelin huutaa ensimmäisenä. Ei, mutta kun kesällä vai meillä tulee peissi. No en minä siitä tiedä. Jollain tulee peissi. Joku peissi jossain. Oispa joku peissi missä. Tuluspa viikkoa siitä pöpsi. Vittu saatana. Saatana käärmeen. Ihan rauhassa. En. Kaikki paskaksi. Sanoin nämä itelle, mutta joo. Ai kato, täällä Bashissa ei anneta vieläkin Swamp Fox plattia. No, se on mukava. Alkaa olla Tässä on mitään vaan- tämmönen mieluummin täysiä vituiksi kuin vajaarit fiilis. Mä oon täällä tämmönen kävelevä uutiskatsauskone, mä kattelen joka suuntaan ja tiedotan aina kun tulee jotain jännää. Sulla on sellainen Goon Cave auki, mutta sen sijaan, että sulla olisi pornoa, niin sulla on vaan eri striimeissä. Vuosihaaste Cave. No onhan tää aika vuosihaaste Cave. Tässä on niinku 4 monitoria ja tuolla on Kasun muropaketti tuolla seinällä kehystettynä. Saatana 360 quickscopeaava käärme. Ihan oikein mitkä vitun putsit tuolla, saatana! Ei, nyt oli kyllä niin hyvä peissi, mutta tämä yksi saatanan griffihuone kyllä tappoi sen. Ei taida olla enää edes PV-chanssi. Joo. Ei tässä on. Mistä tästä on vähän? Mielenterveyteni on koetuksella tämä peli. Tää noihin screen transition vaan bufferoja nuo inputit, tästä tulee yhtään mitään. Perus. Noniin. Jani suorittaa 12.59. Herran jumala! Niin. Oh. Se onnistui. Eka suppi 13. Nytkö se Kasu nuukkuttaa siellä, kun se sanoo, Kama! Vittu Jani! Vittu! Kuoli Ihan 3 kertaa vitun siihen vitun hyvä. viimeiseen huoneeseen, mikä on ihan vitu helppo, kun tärräs niin paljon. Komia. Mä niinku katsoin sivusilmällä tohon, mä näin sen 12, mä olin silleen hetkinen, mitä helvettiä. 12.40 olisi ollut mahdollinen. Kai se ei ollut late splitti tai Jarni. vittu saatana helvetin paska. Miten sitä nyt tähän kuollaan? Ei helvetti, onks Jyron peissillä nyt? Ei oo enää. Oli huonossa syklissä. Janihan voi nyt ottaa helposti ja jännitellä tästä sivusta. Vähän Jyron peissillä. Mitä vittua? Ai onks toi peissi? Mä katsoin, että se kuoli joku 2-3 kertaa tossa äsken. Ei saatana! Kaikki on peissillä. Mistä? Tyhmä kuolemat taas. Tää on ihan vitun Mitä helvetti? Yhtäkkiä alkoi ihan hirveä psykoosi. 5 tuntia pelkkää soheltamista ja sit tulee yhtäkkiä joku 5 pptä saman tien. You win some, you Vaatii lose vaan some. oman aikansa, että saa niitä hyviä Tää. runeja.
Tää on ihan vitun sairasta. Niin tämä peli. Se antoi kauhean paineen. Niin se antoi, joo, ja Juronille. Jep. Onneksi ei mitään paineita suorittaa. Tietää, että tulee taistelemaan sit toiseksi viimeistä sijasta. Se. Ei Mutta helvetti. edes taistele siitä. Ei tällaisia huonoja, kiitos. Kalaa refundasi ekan runin jälkeen. Ja mäkin oon jo Ei riitä. Juronilla ei kestä kasetti. No, silloin käy aikaa. Puoli minuuttia L Factory. Vissiinkin. Riippuen mihin tää vertaa. Joka tapauksessa evakuoida täällä. Cannot piss. Oi, nyt tuli hyvä sykli. Ei helvetti, nyt pitää oikeasti laittaa toi bashi tohon sivuun, että pitää katsoa tätä jännitysnäytelmää. Elää nyt jumalauta sanoo, että tuo ei mennyt niinku yleensä. Vittu mä rakastan syklipohjaisia videoita. Saatana. Se on. Kuule. Täällä on kyllä sellainen kaikki rakastavat Frogia. Hirveä psykoosi. Froggaa justiinsa niin saatana lujaa. Ei. Tää ei mene vaan tää yksi huone enää nopeasti. Ei niinku yrittämällä. Toimii. Joo, se oli siinä. 2041! Jaha, oi vittu. GG. GG. GG.